Hei, minä olen Petrus Roderus ja tämä on Kysy mitä tahansa Petrukselta Ask Me Anything-sarja, mitä on rummutettu 2021 vuoden keväästä. En tiedä monesko tämä Kysy mitä tahansa Petrukselta on, mutta nyt tuli erittäin filosofinen kysymys. Suorastaan sellainen näpäytys. Pystyyköhän tuo jätkä vastaamaan siihen? Minä yritän. Kysymys kuuluu, onko olemassa absoluuttista vapautta? Absoluuttista vapautta. Määritellään ensin se absoluuttisuus. Minä kysyn. Sinä, joka et pidä valkosipulista, voitko sinä vaan päättää, että tänä päivänä minä pidän valkosipulista? Vastaus on et. Sinulla on kuitenkin vapaus tykätä valkosipulista. Kukaan ei sinua ulkopuolelta pakota olemaan tykkäämättä valkosipulista. Pidättääkö kukaan sinua tykkäämästä valkosipulista? Ei, mutta sinä itse et vain sitä tykkää. Eli on jotain täällä sinun sisälläsi, mikä estää sinua tykkäämästä joistakin asioista. Sinähän et ole absoluuttisen vapaa. Absoluuttisuushan tarkoittaa sellaista rajaa, tai onko se nyt raja, se on täydellinen, absoluuttinen on täydellinen. Absoluuttinen nollapiste on semmoinen, missä atomien molekyylit lakkaavat liikkumasta ja on äärimmäisen kylmä. Se on absoluuttinen nollapiste. Kuumuudelle ei taida olla absoluuttista. En tiedä, miten kuuma voi olla. Todella kuuma. Mutta en usko, että ihmisellä on absoluuttista vapautta. On paljon asioita, missä meillä on vapautta. Voin päättää leikkaamani parran. Voin päättää pukeutua erilaisiin vaatteisiin. Voin päättää muokata kehoani urheilemalla, jopa plastiikkakirurgilla, laittaa kultahampaita, ottaa pois hampaita, laittaa lävistyksiä, mitä minä en kyllä laittaisi, mutta voit tehdä monenlaisia asioita. Mutta voitko pidentää kättäsi? Mä en saa itse tätä kaljoa kasvamaan. Siinäkin varmaan on joku lääkitys, mutta en mä sitä tarvitse. Niin, minä en usko, että meillä on absoluuttinen vapaus. En ollenkaan. Niin nimenomaan tuossa merkityksessä absoluuttinen vapaus. Että mä voin tehdä ihan mitä vaan. Meillä on vapauksia, mutta meillä on myös velvollisuuksia. Meillä on vapaus toimia tietyllä tavalla ja esittää ilmauksia ja kannanottoja. Mutta meillä ei ole oikeutta puhua toisesta jotain perätöntä. On aivan eri asia sanoa, että minä en pidä tuosta, kuin että tuo teki kirvesmurhan eilen. Se on perätön lausuma toisesta. Se, että absoluuttinen vapaushan on joku ajattelee, että se olisi niin kuin, että se olisi mahdollista, kun kertaa kysytään. Tai en tiedä, ajatteleeko joku todellakin tällä tavalla, että meillä olisi mahdollista olla absoluuttinen vapaus, mutta näin niin kuin vastasin tuossa alussa, niin en pidä sitä filosofisesti mahdollisena. Olen jonkin verran miettinyt sitä asiaa. En valitettavasti voi muuttaa mieltymyksiäni itse. Totta kai mä pystyn esimerkiksi opettelemaan, että mä rupean syömään semmoisia ruokia, mistä mä en tykkää, mutta jossakin vaiheessa tulee semmoinen raja vastaan, että sä et vaan tykkää. Meidän ihmismakuukin on sellainen, että joku tykkää toisen tyyppisestä ihmisestä kuin toinen, joku tykkää toisenlaisesta vartalosta kuin toinen. Kuka estää? Kuka siellä on tökkimässä hiilihangolla selkää ja sanomassa, että no et sinä nyt vaan voi niin tehdä. Ei kukaan, se on täällä sydämessä ihmisellä. Meidät on vaan rakennettu jollain tavalla, että me ollaan tietyllä tavalla suuntautuneet semmoisiin juttuihin. En usko semmoiseen absoluuttiseen vapauteen. En todellakaan. Mutta se ei poissulje sitä, että jos jollakulla ihmisellä on jotakin sellaisia käsityksiä siitä absoluuttista vapaudesta, että koska minä olen tällainen, että minä haluan tehdä pahaa toiselle, ja en mä voi muuttua sitten tuon sinun filosofiasi mukaan, niin siinä ei voi olla mitään väärää. Sitä minä en sano, koska on olemassa oikea ja väärä ja hyvä ja paha.
Siihen minä en sano, että voi, että tietenkin kauhealta se tuntuu, mutta meillä joka tapauksessa on vastuu kaikesta, mitä me teemme. Ihan kaikesta. Ja se onkin sitten paljon suurempi filosofinen keskustelu kuin tämmöinen lyhyt ama. Tämmöinen, mihin minä kyllä jaksaisin keskustella tässä kameran edessä pitempäänkin, mutta absoluuttinen vapaus, sitä ihmisellä ei ole. Se on mahdottomuus. Se on filosofinen ja looginen mahdottomuus. Aivan täysin. Se on sisällöllisesti ristiriitainen ajatus. Näin minä ajattelen. Tämä on erittäin hyvä kysymys. Kiitoksia.